Me ollaan taas täällä. Pidettiin palavereen, niin kahvit. Kahvit on juotu. Mikä joi mustana, koska mä oon nössö, niin mä join maidolla. Tänään vuorossa, kun me olemme kaikki kokonaiset lihasryhmät käyty läpi, niin nyt aloitamme spesialisaatiosarjan ja aloitamme lihaksella nimeltään triceps, ojentajat. Kolmipäinen ojentajalihas. Kolmipäinen ojentajalihas. Ja nyt, kun me rupeamme näitä lihaksia tässä selostamaan oikein monimutkaisilla termeillä, niin käydäänpä ihan nopeasti läpi, että mistä se ojentajalihas nyt koostuu. Eli tässä nyt näkyy tämä Mikan ojentaja. Englanniksihan nämä menee niin, että tämä tässä on lateraalinen pää, lateral head, ja tämä tässä on long head, ja tämä tässä, tämä pieni täällä näin, eli pieni mitätön lihas, on sitten medial head. Mutta me nyt käytetään Miken kanssa ulompaa ja sisempää päätä suomeksi. Eli me ei käytetä mitään lateraalipäätä ja pitkää päätä, lyhyttä tai pitkää, kun ei ole lyhyttä olemassakaan ja bla bla bla. Eli tänään me yritämme eristää tämän ojentajan sisemmän, eli tämän long headin, sisemmän pään. Ja mikä on tämän eristyksen pointti meillä? Miksi me tämän eristyksen pointtihan nyt on siinä, että kun aika useastihan nähdään budauksessa ja muussakin urheilussa niin kun visuaalisesti, kun katsotaan lihaksia ja käsiä, niin vähän epätasapainossa on olkavarret. Niin me yritetään nyt niin kuin tuoda se esille, tämmönen pieni huomio, että näitä pystytään myös eristämään näitä sisempää ja ulompaa päätä. Eli sen mukaan, miten sulla itselläsi niin kuin on sitä epätasapainoa, niin sä pystyt niin sanotusti paikkaamaan näillä liikkeillä, mitä me tänään opetetaan, niin sitä heikompaa, sitä jäljessä laahaavaa ojentajan lihasta. Mä en nyt tiedä, kuin monella se yleensä on niin, että tää ulompi pää niin on sitten se niin sanotusti selkeämmin edellä oleva. Ja sitten tää sisemmät, jos ei ojentajat niin kaikilla roiku, niin mulla nyt tää on tää nimenomaan tää sisempi puoli, niin on hyvin dominoiva. Niin meillä on mielenkiintoisia muutama hassu mielenkiintoinen liike, joista me sitten tuodaan esille ne pointit. Tää on aika ehkä teoriapaino. Teoriapaino. Koulupäivä. Koulupäivä. Istukaa pulpitille, niin. Ottakaa paperia, kynää, kupillinen kahvia ja seuratkaa tätä meidän pientä opetusvideoa. Varmasti jotain ehkä jää tästä käteen ja muistiin, varsinkin muistiinpanot, jos kirjoitatte ylös. 10 kymologia täynnä, tämä on 11. Tämä on 11. Ja tämä on niinku semmoinen ensimmäinen spesialisaatio jutska. Eli me nyt sitten käymme myös näitä eri lihasryhmiä läpi vähän tarkemmin. Eli tässä niin kuin saadaan jos niin kuin aloittelijat hakee täältä myös jotain itselleen, niin tässä myös oppii ehkä edistyneemmätkin jotain. Ainakin itse oppii tässä paljon. Mutta niin. Pardon me. Pardon me. Oikeasti mielenkiintoista, että miten voidaan eristää niin kuin yksi käsi ja lihas ja lihaksen yksi pää. Niin tässä me nähdään, että hyvinkin. Ja yhden käden. Niin, nimenomaan yhden käden yksi pää. Kolmesta. Niin. Kolmesta lihaksesta. Niin se jo vaatii vähän semmoista, niin kuin, että tästä tulee paljon hyvää informaatiota. Ja tästäkään ei tarvitse yhtään mitään maksaa, muistakaa. Mutta kun Elisalle kuukausimaksu. Onko zoomi vähän epäbalanssissa? Mut joo. Hei, meillä on tulossa paljon toivottu lihashuoltojaksokin. Kyllä, kyllä. Se pitäisi yrittää saada upotettua tuohon johonkin väliin. Kyllä. Se on mielenkiintoinen, on hyvin informatiivinen. Ja ammattilainen mukana. Ammattilainen mukana, koska eihän me nyt ihan kaikkea voida itsekään tietää. Niin hyvä kysyä nyt näin niin salitreenaajan ja kehorakentajan näkökulmasta. Juuri, miten se on se pointti. Se on se pointti. Eli me ei lähdetä niin joogailemaan. Me ei lähdetä joogailemaan ja me ei lähdetä mitään tantraseksiä harrastamaan. Vaan näin niin kuin treenarin näkökulmasta, että mikä on tärkeää niin venyttelyssä ja näissä. Siitä tulee mielenkiintoinen juttu. Kyllä. Me lähdetään tästä lämmittelemaan. Boosterit on vedetty. Sprinkler-keskuksen. Sprinkler-centrum. Ja
pumping stationiin, lähdetään sinne pumppaamaan ojentajia ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Let's go there. Uja! No niin, olen täällä salilla. Ensimmäisenä liikkeenä me tehdään taljassa pushdowni. Tämmöisellä mutkatangolla ja me tehdään se vielä vastaanotteella. Eli pushdown vastaanotteella. Ja me nyt yritämme tällä liikkeellä eristää tätä sisempää, ojentajan sisempää päätä. Käydään läpi nyt ensimmäiseksi tätä tekniikkaa. Selkäsuorana ollaan tämän tangon edessä. Ja tämä on näistä kahvoista niin sanotusti täältä niin kuin mutkaisesta päästä, että tämä ei niin, kuin niin sanotusti rasita tuota rannetta. Jos suoralla tangolla teet, niin se vähän vääntää rannetta. Me otetaan tästä mutkasta kiinni. Ja liike lähtee täältä ylhäältä. Sä oot selkäsuorana. Jännität hauiksi täällä ylhäällä, staattisesta pisteestä lähtee, eli sä et tee sitä liikettä täältä heilauttamalla sitä täältä ylhäältä, hakemalla sen voiman tuolta olkapäistä ja muista lihaksista, vaan paikallaan lähtee liike tekemään tätä. Hauikset jännittyy ja sä viet sen vastaanottaja tuonne alas. Jännität ojentajat niin paljon kuin pystyt, kun on staattinen supistus tuolla alhaalla ja tuot sen tänne takas ylös. Ja hauikset jännittyy täällä ylhäällä. Staattinen pysäytys ja toisto. Ja tää nimenomaan eristää tätä sisempää, ojentajan sisempää päätä. Tärkeintä on se jännittäminen, että sä jännität sen täällä ylhäällä, siinä venyy se ojentaja täällä ylhäällä, sä jännität koko kropan ja sä jännität sen tuolla alhaalla, kunnon supistus. Se tuntuu tuolla ihan kainaloissa asti se supistus. Se todellakin eristää ton sisemmän pään. Ja montako sarjaa? Tätä nyt olisi varmaan hyvä tehdä sen 3-5 sarjaa. Ja aika pitkiä toistoja, hirveitä painoja sä et tähän pysty laittamaan, koska vastaanote sen estää, että muuten sun pitäisi köyttää kätes kiinni tuohon. Kyllä. Eli 10-12 toistoa 4-3-5 sarjan verran. Hyvä liike. Eristää sisemmän pään hyvin. Ja siis näitä liikkeitä nimenomaan kannattaa ottaa semmoisena lisäpäivänä tai lisäliikkeenä niille heikoille lihasryhmille. Se on tämän koko jutun idea. Jos on sisemmät päät laahaa jäljessä, niin niitä kannattaa panostaa sitten tämmöisellä liikkeellä. Siirrytäänkö seuraava liikkeeseen vai? Siirrytään. Mitä? Hyvä. Variaatio on tästä. Variaatio on tästä. Yhdellä kädellä. No niin. Nyt me sitten tehdään tää liike variaatiolla. Eli me tehdään vastaotteella ja yhdellä kädellä. Eli me ei pelkästään nyt eristetä ojentajan sisempää päätä. Me eristetään myös kokonainen käsi. Kyllä. Hyvä. Sisempi pää toisesta kädestä. Eli me pystytään näin pilkkomaan nää pieniin palasiin nämä lihakset. Eli käydään läpi liikettä. Me ollaan nyt ristikkäs taljassa tässä. Otetaan ylemmästä kahvasta, taljan ylemmästä kahvasta kiinni. Ja pieni jousto polville. Ja se liike lähtee yhtä lailla kuin äsken. Ylhäällä staattisesta kulmasta koko keho jännittyy. Ihan pohkeesta jalkoihin kaikki kyljet, kaikki jännittyy. Ja vastaotteella sä lähdet viemään tätä liikettä sun kyljen vieressä tänne alas ja hieman tuot sitä myös tonne, sä niin sanotusti viet sitä taaksepäin vielä tästä ylös kyljen ohi tänne taakse. Ja se supistus, kun sä viet sen taakse, se vielä oikein niin korostaa sitä, että se tuonne sisempään päähän ottaa tää liike. Tähän ei hirveästi painoa tarvita. Sä voit kuvata tuolta takaa, kuin tuo ojentaja järjetön polttelu tulee heti muutamassa toistossa. Nyt me ollaan eristetty käsi ja sisempi ojentaja. Tehdään tästä pienellä ranteen liikkeellä variaatio ja eristetään ojentajan ulkosyrjä. No niin, back to business. Nyt me tehdään pushdownin sijasta pressdowni. Eli jatketaan samalla linjalla yhden käden
liikkeellä. Eli me eristetään taas käsi, mutta nyt me eristetään tuo ulompi syrjä, ojentaa ulompi syrjä. Ja se me saadaan tehtyä yksinkertaisella ranneliikkeellä. Tää liike lähtee täältä ylhäältä. Ja käsi on tietysti niin sanotusti myötäotteella. Ja sä lähdet työntämään tätä liikettä ojentajalla tonne, ihan niinku sä tekisit jotain, mikä keksit, joku hyvä jäämurskaus. Joo. Tää on niinku, vähän niinku jäämurskausisku. Ja sä lähdet täältä ylhäältä ja kauhea räjähdys, jäät pirskoutuu. Ja eli meillä on siis myötäote, ja me tehdään pressdowni yhdellä kädellä. Tää nimenomaan eristää ulkosyrjää. Sisempi syrjä ei niinkään aktivoidu, paitsi jos sä lähdet kääntää rannetta taas tässä liikkeessä, eli sä teet esimerkiksi sen liikkeen näin, niin se meneekin tänne sisemmälle syrjälle. Aha. Eli sä voit periaatteessa tätä liikettä tehdessäsi kääntää tätä rannetta pikkasen vähän sen suuntaisesti, miltä susta itsestäsi tuntuu. Eli mä itse esimerkiksi nyt, kun mä teen tämän liikkeen, ja tähän saa laitettu vähän enemmän painoa, niin mä tykkään sen tehdä ihan nätisti, ihan kuin tekisin tangolla tämän liikkeen. Mä tykkään sen työntää tästä suoraan tähän alas. Pikkasen on 15 tuohon niin kaapeliin näin. Näin. Tällä mä saan sen suoraan tonne, mä vien sen tälle ylös, mä saan sen kunnon venytyksen tuohon ulkosyrjälle, supistuksen tonne, kun mä vien sen tonne alas. Nyt jos mä lähden tästä kääntää tätä rannetta näin, mä koko ajan huomaan, kuinka enemmän toi aktivoituu tuo sisempi syrjä. Jos mä käännän sen ihan näin päin, niin mä huomaan, että mä teen kokonaisvaltaisesti niin ulko- kuin sisäsyrjällä, jos mä tein sen näin päin. Eli mä korostetaan nyt tässä, Team Eminem korostaa. Tehkää näitä ihan omalla tyylillänne, näitä pressdowneja ja pushdowneja, ihan sen mukaan, miltä omilla mausteilla. Omilla mausteilla. Miten susta tuntuu, että se aktivoi tuota ulkosyrjää enemmän. Jos sulla ulkosyrjä laahaa perässä, niin sä voit tehdä näitä eristäviä liikkeitä vähän semmoisella varioinnilla. Sä voit tehdä sen pikkasen tämmöisenä niin kuin puoli kääntäen sitä. Se voi lähteä täältä ja sä vähän kääntää sitä tuolla alhaalla. Siinä voi tulla semmoista kierrettä myös. Se ei ole niin kirjaan kirjoitettu tää sääntö, että miten se kullakin. Me ollaan anatomisesti aina hieman erilaisia. Niin nää riippuu ihan siis sun omasta fysiikasta. Kyllä. Eli tässä oli nyt sitten ojentajille pressdowni yhdellä kädellä ulkosyrjällä, erittäin ulkosyrjällä. Siirrytäänkö viimeiseen brutaaliin liikkeeseen? Kyllä. Käsitään usein. Hyppää mun reppuselkää. Viimeinen liike tehdään ranskalainen punnerus vastaanotteella. Kun pushdowni tehtiin vastaanotteella, niin tässä on vähän samankaltaisuutta mukana. Tää viedään vaan pikkasen pidemmälle tuossa venytyksen osalta, kun se viedään se tanko tuonne pään taakse. Mutta lähdetäänkö katsomaan tekniikan saloja? Kyllä. Hyvä. Me olemme nyt niinku todenneet, että mutkatanko ei ole hyvä tässä liikkeessä, koska jostain kumman syystä se mutkatanko ei pyöri siinä liikkeen aikana, vaan se vääntää peukaloita hassusti. Niin me ollaan huomattu, että yksinkertaisesti suora tanko on parempi liike. Tai parempi tanko. Bodypeukku ei väänny. Bodypeukku ei käänny ja murru. Jos peukalo on muuten paskana, niin sä et hirveesti voi mitään liikkeet tehdä. Ja huomiona, tässä niin. Ei ihan hirveitä painoja voi käyttää. Ei. Eli tää kannattaa tehdä siis periaatteessa, jos sä otat vaikka normaalin ojentajatreenin lisäksi tämmösen sisemmän ojentajan pään erikoisliikkeen, niin ota tää viimeisenä. Sinun täytyy hirveästi painoa käyttää ja sä saat tähän helvetin hyvän poltteen ja eristyksen tolle sisemmälle sivankassille. Sä asetut tähän penkille silleen niin, että sun pää on pikkasen tossa penkin sisällä. Tässä näin niin kuin penkin reunalla. Ja nyt me viedään tää tanko pään taakse tonne. Näin, eli se tää liike lähtee täältä takaa. Kyynärpäät on mahdollisimman lähellä toisiaan. Ja tästä ei tehdä semmoista pulloveria, vaan sä suoristat nää kädet nyt täältä takaa tähän. Ja pikkasen tuot niitä käsiä mukana ja jännit supistat tuota ojentajia. Se tuntuu hirveen poltettua kainuussa asti.
ojentaja, sisempi ojentaja aktivoituu. Ja taas liike menee taakse, pitkä venytys, jonka jälkeen suoristat kädet, etkä vedä sitä niin pulloverina. Suoristat kädet ja tulet tuossa tähän näin. Kädet suoristuu, olkavarsi ei liiku, mutta tässä lopussa se pikkasen liikkuu. Tulee takas, kyynelvarret liikkuu, vie sen tangon tonne penkin alle tai pään taakse. Uudestaan. Noin. Noin. Niin kuin huomaatte, tuo sisempi ojentaja tekee helvetisti töitä. Kyynelpäät pysyy mahdollisimman lähellä toisiaan koko ajan. Ja näin. Yes. Ja tää ottaa äärimmäisen tehokkaasti sisempää ojentajaa. Näkyy lats. Osa hyvä. Lats. Hyvä. Näillä liikkeillä uskoisimme, Tim Emenen uskoo, että näillä liikkeillä te kaikki treenarit siellä Ivalosta Helsinkiin. Eiks korkeammalle? Voi onhan siellä on joku eräkämppä, jolla on joku ponttisali siellä jossain Inarijärven rannalla. Niin. Okei, eli sieltä Petsamosta Helsinkiin. Nuorgamista Helsinkiin. Kaikki treenarit kuuluu nyt. Jos teillä on vähän puutoksia näiden sisempien ojentajien kanssa, niin tässä on liikkeet teille. Do it well. Hieno Suomen. Suomen ihana joulu saapuu. Vettä sataa. Mutta ei anneta haitata. Salilla on lämmintä ja tota, mukavaa ja hiki haisee ja ei saa haista hiki. Muistakaa kaikki te siellä kotona. Pyyhkikää hiet pois. Pyyhkikää vittu hiet pois. Älkää laittakaa sitä vitun deodoranttia. Vittu enemmän vaan. Enemmän vaan. Älä karista niihin paketteihin. Oh, sorry. Koska muistakaa, että ei pelkästään itseänne varten, vaan meitä muita käyttäjiä varten, niin se hiki on parempi pysyä siellä jossain muualla deodorantin alla. Ei haisu näytiä saa. Joku sanoi hei muuten YouTubessa, että vaikka mikä siirtyikin vapettinoin, tarviiko sitä joka paikkaan tunkea? No! Sieltä se tuli taas. Niin, kahvitellaankin joka kerta. Joka kerta. Hyi helvetti mitä porukka. Mut hei, palataan tuohon asiaan noihin liikkeeseen, kun nyt varmaan joku ajattelee, että hei, te unohditte taas ne sarjat ja toistot. Niin, kun puhutaan näistä, milläs nimellä nyt nämä kulki? Nämä ovat täydentäviä ja eristäviä liikkeitä. Edistävät ja eristävät. Täydentävät liikkeet, niin sanotaanko näin, että 3-5 sarjaa, mutta hakekaa se tuntumalla. Eli se toistomäärä riippuu ihan siitä niin kauan, kun se tuntuma pysyy. Heti kun se lihas menee tunnottomaksi, niin sähän periaatteessa rupeat käyttää sitten muita lihaksia mukana. Kyllä. Kun sä teet jo tuon pressdowninkin yhdellä kädellä, niin sä rupeatkin huomaat, että rupeat tekemään rintalihaksella sitä liikettä. 10, 15, jotkut kestävämmät jätket saa tuntumaan vielä pysyy 20 toiston kohdalla, mutta sanotaan, että 10 paikkeilla olisi varmaan aika hyvä, 15 paikkeilla, eikö niin? Kyllä, eikö niin? Eikö niin? Eli pointti on käyttää se meidän ensimmäistä gymlogista ollut käsitreeni ojentajille, ja täydentää siihen viimeisiksi liikkeiksi näitä liikkeitä, niin. Riippuen siitä. Aivan. Kumpaa päätä, ulompaa vai sisempää, kumpi lagaa niin sanotusti. Lagaa. Kumpi lagaa. Niin, ei bugaa, mutta ei lagaa. Ei bugaa, vaan lagaa. Sitten kun oli tämä ranskalainen punnerus vastaanotteella, niin siinä on vähän sama juttu. Tuntumalla mennä. Eli mä sanoisin, että siihenkin se 4-5 sarjaa. Mä tekisin ehkä sen 3-4. Mut joo, toivottavasti nyt näistäkin taas jotain irtos. Tämä oli teoriajakso. Tämä oli teoriajakso. Tässä ei niinku, ja näissä liikkeissä todellakaan painoja ei käytetä siis mitään. Totally not. Totally dude. Totally not. Mä tein kahden sanoa kilon vastaanotteen ranskalaisesti. Totally dude. Mulla ei ole enää peukaloita. Eli ei. Where's your thumbs, man? Totally, dude, I just lost them. Oho! I did 440 pound with French press, but I don't have any nothing. Totally. Pitäkää painat valtillisina, koska tota,
Muuten tulee Nyysselä ja mikä vittu ilman peukaloa selittää teille jotain. Te ette halua sellaista mainetta teidän salille, että sä olit se, jolla sun peukalo tirtasi. Niin, kymlogi stopin tämän. Lääkäri soittelee perään, saatana. Mutta tässä oli niin kuin ensimmäinen spesialisaatio ojentajille eristäviä juttuja. Jatkossa tulee lisää samanlaisia, eli olkaa kuulolla, pysykää kanavalla. Let's do it, man.